No. Pistää hyvin pidä. 30. Hengittele. Lopetetaan tänään kumminkin. Pysyy. Se on helppoa vielä. Ei lahkeet tärise vielä yhtään. 4-5. Katse ylöspäin ja hengittele. Keskittyy kevyisiin oppiin. 55. Vielä. Kestää. Minuutti 3. Pysyy. Minuutti 10. Pysyy. Mitä pidä? 20. Pysyy. Älä luovuta. 25. Minä pysyy. Pidä. 28. Pidä. 30. Sivuun maailmanennätystä. Onnittelut Jaanalle. Rupesi tuntuu jossain. Mä en sitten tee mitään.